Miten saa mennä kolme? Eikö se ole vaan kallistaa tästä näin? Se menee ihan ai tästä näin? Niin. Aha, hyvä tiedä. Joo. Vähän lörräytystä. Vähän lörräytystä. Joo, ei tuo paljon. Masa, sun pitäis mennä kannustamaan vähän se. Ei tuolla tyyli. Nyt Kallista vaan silleen. Katsokaa nyt miten se menee ihan Käät pois, hei käät. Ei oo. Pitää vaan paikkaa. Hyvin meni Lempi. Siis tuolla se pitää tehdä. On se pois. Kuka se? Minna ja Paavo. No niin, se lärtsä poota sieltä. Missä mun kamera on? Kyllähän mun kamera on. Päivälä. Anna sieltä se vähän lirattaa. No. Hei, Minna on ilman paitaa jo hei. Hyvä Minna! Missä vaiheessa teki? Lörräytys, ylite, hyvä. Ja sit loppu, ylite. Mitä täyttää eteen? Ei mitään haittaa loistaa. Ei mitään. Heitä Pekka pois! Heitä Pekka pois! Imupuolelle. Metsä ensin. On aika tiukka tahti. Pissit kastuu! Just tälleen, tää on erittäin hyvä tekniikka. Just noin, Kukka ei sanonut sitä, että hoja pitää niinku housusta kiinni. Ja pullo pitää käydä tiukemmin tossa näin. Joo, myö. Puristakaa housuja vaan. Tosta niinku, jotain niinku, näin. Nyt me voi olla tuohon vyöhön. Niin, mullakin vyö. Mitä puristaa housuun? Ai niin, et se lähde... Niin, yksikään niin. Ei sitä kiinni tarvitse. Ei. Mutta! Niin, mutta tuossa kaatovaiheessa kato, noin. Hyvä suoritus. Oi, hyvä paino. Hyvä paino. Äiti,
Huono. Tästä en tyttö. Varmaan hyvä kaveri. Hyvä kaveri. Hyvä Sonja! Aivan uskomaton. Äitikin voi heittää sitä Ne voi vähän loiskuttaakin sinne jo. Hyvä taivutus! Jumala! On käyty aerobikissa näköjään. Stangan yoga.